Tervehystä vaan. Jatketaanpa tätä Jedi Academyn pelaamista näin toisen osan merkeissä. Ja tuossa tosiaan ennen kuin käynnistän tuon, niin semmonen kävi tuossa edellisen jakson lopulla, että ei sitä voinut tallentaa siihen kohtaan, mihin mä lopetin, niin on mulla aloittaa periaatteessa tämän seuraavan tehtävän. Eli otin sen toinen tehtävän siitä, joka oli toisena. Ja tässä latausruudussa vaan näkyy tuo, että mikä tämän tehtävän tarkoitus oikein on. Eli joku droidi pitää käydä metästämässä ja tuo lukee hoiviin. Jawas, never around when you need them. Tracks, maybe they've already come and gone. Go see if you can find their sandcrawler. They might have stopped in that canyon. I'll talk to the moisture farmers, see if they know anything about this cult. All right. Don't worry, Jawas are pretty friendly. Epäilemättä. Jeps. Jatketaanpa seikkailuja. Mitäs täällä on? Mitään sieltä näköjään tullaan heti. Tulleeko nää ystävällisiä vai ei? Eiku hetkinen, niin mä oon näitä hiekkakannassa eikä... Ei, eikä noita javoja. Hei. Oi, jostain ammuttaa sieltä. Mites tämä... Noin. Saatetaan keskelle ohtaa ja se hävisi sinne. No mikä tänne? Joku niitä näyttää pelottava. Ei mitään siinä oo. Poversille ja lisää tätä hiekkakansan väkkeä. Salaisuuksia. Ei. Jatketaan matkaa. Ei tänäkään. Hei! Se on vähän jännä tämä aina. Vaikka kuinka omasta mielestä osuu, niin se ei aina osu silti. Okei, sillä ei vissi oikein... Oho! Nyt tällä ei vissi oikeeta ammumista, että on hallinnassa. No nyt se osui. Voi voi voi. Ja tosiaan siinä edellisen jakson lopussa, niin otin tämä hiili itselleni tuohon voimaksi, että vähän helpottaa. Tuo yksi tuolla näköjään ampuu, mutta antaa se ampua. Niin. No. Miten? Hetkinen. Miten tämä nyt tähtäs? Joo, pohjas. Jees, tuon on varmaan pitää mennä seuraavaksi. Käy vähän katsoa mitä talo täällä on. Sähköjä. Kuka tää nyt vissiin se paikka? Olisikohan pitänyt... Huikseen kattomassa, että... Mitä siellä edempänä oikein oli? Olisiko siellä jotakin... tarpeellista tavaraa? Se laittaa hän speedille vähän vauhtia. Tää kovin vauhdikkaa. Can't go that way. Vauhdikkaalta tunnu. Ei täällä. Joku tuossa. Ammuksia ja...
No ei jos tuon takia kannattanut tulla. Tulla tänne asti, mutta no, tuli vähän käyty. Eiköhän mennä takas. Moro! No. No, osuit. Kukas se täällä? Onko tää... Treepio vähän ottanut... osuuma hyvässä kunnossa. Oi, ei sitä päin lyökkä. No niin justiinsa. Ei kentää aina oo selällä. Siitä vähän medipä. No. No, you're not a 5 unit. I can't go that way. No ihan hyvin sitä mahtus. No, katso uskottava. Ei oo lisää droidin palasia, mutta ei tää olla droidi mitään etiikkaa. Tosiaan noita secret araja, niin hyvin sitä ei oikeastaan mitään muuta saa, kun näitä medpackkejä sun muuta, niin... Nyt varmaan... Vähän tässä sivussa, että jos niitä nyt sattuu tulemaan, niin... Vastaani käy, mutta nyt varmaan mitään hirveämpiä työksejä, että ihmiset joka paikka seiniä pitkin kävellä, niin... En usko, että siihen vittiin lähtee. Saisinko ruutu muuten? Että tuolla. Joo, niin ei tarvi aina hyppäillä tuohon päälle. No! Tästä... Where is this blasted droid? Siinähän niitä ois. Tää ei kelpa. Hyvää väistä. Siinä on näkyy mitä jos ei. Ui ui. Tuolla alhaalla oltiin jo. Kareinu mestari meillä, kun kaikki likainen homma jää meille. Laittais se, oliko se Ross nyt sen toisen nimi, niin sen tekee täällä. Laitais mennä kahville. Tai vaikka syömään kuollon tikkuja. This is not the droid we're looking for. Kuole sitten. Nop, no niin. Kaikki tuhotaan, mikä liikkuu, paitsi droidi, joka kuuluu meille. Sitten.
Ei päässy, niin eiköhän taas jatketa matkaa. No ei muka päähän tulee... No, kuinka monta se tarvii? 4:llä meni. Aika kestävää pää. Checkpointtikin tuli, niin olisiko täällä jotakin tiukkoja tilanteita luvassa. Vähän hiiliä tähän väliin. Jeps. Että pääsisköhän ohi, mutta mikspä pääsis? Yeah. Are these even the right Jawas? Tuolla ei ole selvästi ihan kaikki kotona. No, se jatkaa matkaa kumminkin. Jeps. Olisiko se tuolla sisällä? Ihan kun... En ole varma, pelasinkohan tämän silloin, kun pelailin tätä, niin... Muistaakseni piti olla se oli tuonne sisälle, piti mennä. Joo, sinnehän tuo näyttää. Oi. Näpät piiloon vähäks aikaa. Eikä me tällä selvitä. Missä mun... Oh! Näyvät, että missä mun miekko on, kun tuli tuo... Onne... Se meni hyvin. Mihin asti se nyt heittää? Ei tämä pitemmälle yksi. Paljon ne tekee vahinkoa kumminkin. Ai että, kaksi kerralla. Mikä tässä oikein nyt? Are these even the right Jawas? Vähän varmaan tarkemmin voisiko sitä... huitamalla vaan... Tai mun vi... Jedi-koulutus on vähän vajaavainen, mutta sitten mestari Kailia siinä. Jossain ihme rauniossa vaan piti vedelee sitten ja pitäis olla valmis. On se tuolla missä. I wonder if I can get up there. Miten sitä päästäis ylös? Täällä joku secret paikka. Ei oo mitään kiinnostavaa, niin eikä... Hiljaa. Eiköhän jatketa tuonne... Droidi ottaa kyytiä. Menikö se... Se
nousi ylös. Miksi mä en pääse? Jaha, sä vaan lähit pois. Ammuttiin päähän, mutta ei ne varmaan sille enää tuu. Kestäviä ne kyllä on. Oma äijä ulahtaa pienistä hipasusta ja nuo kyllä ottaa sitten vaikka mihin ammus. Täällä on. Need to reactivate the lift. Mistä se tapahtuu? Jep. No niin, ja lisää. Se sentään meni kerrasta. How do I get down there? Puslen perää. Voi että, joku varvas. Elää vaan sanat, että se heittää sinne alkuun asti. Tai alkuun, no tänne justi, miksi pesee? Ois tallentanut se johonkin muualle. Se varmaan vähän tallennella tätäkin. Katsotaanpa muuten mikä on. Mistä mä saisin ite nopeammin? F12. Vois ite vähän... Ite vähän tallennella tota... tiheemmin, kun ei tää oikein tää pelaaminen näitä menevän sillä tavalla, kun... jos kuvitella. Are these even the right Jawas? Tuolla muuten on varmaan joku salapaikka vähän veikkaa. No voi voi voi! Ihan ampuille sitten mä käyn kattoo täällä. Tämä on just se näköinen, että ihankin näistä päässä. Tänne sitten. No ei sitten. Aina ei voi voittaa. I wonder if I can get up there. Kyllä onpa uusi yritys. Ai että käsi irtos, brutaali. Sä et taas huomaa näköjään mitään. Parempi kun en sano mitään. Miten tuo on mahdollista? Okei. Okay. Ruvetaan sitten pelaa. Hassuttelu siksi.
Annetaanpa vähän. Loppuu lyhyen kumminkin tääkin peli. Tai yritys. Pitäisikö sitä nyt oppia ja tallentaa vaikka tuohon? Are these even the right joggers? Mitä tapahtuu? Hei hei. Tää mun äijä vissi... No. Päätti ottaa lepoa, lepoa tää vai noussu ylös. Muutaman kerran huitaas. Olisiko tuosta? Oh. Sitten tämän kauempaa enää. Ruvetaan metrin välein lyömään tallennusta. Nyt mä oon muuten vihaane. Pää irti. Jeps. No nii, eipä tietenkään. Aika kehnosti torjuu näitä. I wonder if I can get up there. Are these even the right Jawas? Jotakin toivoisin, että mä vois vähän kumminkin näitä... No niin, rinnasta tuli läpi, mutta ei mitään. Niin vois vaikka torjua vähän näitä... lyöntejä sun muita. No mikä ninja sinä oot? Tallennettais tuohon. Okei, Steamin kuvan kaappaus samassa. No pistin tietyn läkkyykö ne ilmoitukset siihen videoon, mutta varmaan ottaa pois. Hän täyttyy, kun... Ainakin tällä menolla, niin koko kone on täynnä pelkästään jotakin kuvia. Nyt mä en kuole. Ylös! Ei helppoa tää nyt osa. Ei mitään vaikeuksia. Joo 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 joo, kyllä mä uskon. Tuota en jaksa täältä ruveta. Nää on hissiä. Ei se siellä meitä oo. Rannella taas vois. Tähän tallennus. Mites mä hyppään? Kyllä me varmaan alas pitää mennä. Okei! Näköjään kärhet tuohonkaan astua. Mä ajattelin, että se on vaan toi mikä laavaa tai mitä möniä tuo onkaan. Kokeillaan se. Noniin. Pystytköhän siitä tuo speedin avulla mennä? Enkä puhu nyt huumeista. Kokeillaanpa. Helppoa. Vähän jalat palaa, mutta mitään pienistä. Olis tehnyt mieli työntää se tuohon liekkeihin, mutta en enää uskaltanut. Päättää yli. Mitä täältä tapahtuu?
Hyvä vaan väännellä vipuja. Okei, se sammuu. Onko tää hissi? Vähän kuulostus. Jep. Nyt mä oon vihane. Nyt lähtee. Ai ja okei, jää vaikuta. Miten droidit do these Jawas have? Se oli hissinä. Push. Niitä vähän on. Noin. Noin. Olisiko meidän droidi tuolla takana? Jep. Vähän hitsottaa. No, ei enää vissi. Droid we were sent for, but it doesn't look like there's any Jawa. You must be the droid we were sent for. Tuon kyytti. Ai ai, voi tallennetta. No niin, näitähän tullu lisää taas. Kaava kun ootitte. Painellaan nappeja. Yeah. No mitä ne täällä ootat vaan? I was starting to get worried. No niin, any problems? Not unless you count the sand people I ran into. Well, you're still in one piece, so you must have handled yourself all right. Let's get this droid back to the academy. Hyvähän se tuo huuella tuolla. Good work, Jaden. Kyle tells me you recovered the droid on your own. It's too bad about the Jawas. R2 will scour the droid's memory banks and see what information it turns up. I have some troubling news. While Kyle and I attended to the crash shuttle, someone broke into my quarters and sliced into my records. R2 is trying to figure out what they may be looking for. No ei sulla kattunut turvajärjestelyt kovin kunnossa. Koko ajan jotakin. So, how's your training going? I've been sent on a few errands, nothing exciting. Same here. I guess that's just how the training works. I thought it was just me. Ever wonder if your master is holding you back? You know, making sure you don't become too powerful? Why would you say that? Well, Kyle doesn't seem to really foster my talents. I've gone on a couple of missions with him, but doesn't let me do any of the really important stuff. Hmm. Maybe he's observing you. You know, seeing how you accomplish your missions. I wouldn't worry about it. I'm not so sure. What do you think, Jaden? Well, I... Ready to get back out there? Did I interrupt something? No, not at all. Well, I'm ready. Let's go. Eikä tuo ääliö nyt tuu mukaan seuraavalle tehtävälle. Pitäisikö mennä vaijäristyksestä tuosta? Katsotaan, mitä täällä pitää tehdä. Kyle is currently away from the academy, but he will meet you on Bakura. Then the two of you can investigate the station. Be sure to wait for him before you do anything. Okei, mikäs me otettais? Saanko mennä? Okei, näitä ei saa valittua. Mikäs tästä olisi? Tuosta kiinnostaa hiiliä vähän parantaa, mutta sitä kyllä vaan kerkee tuolla pärjää.
Tuo nyt ei oo, olisiko täältä. Laitetaan tuohon. Jes, tähän on hyvä laittaa paussi tällä kertaa. Aika pitkä. Tai turhan pitkä meni tässä yhdessä tehtävässä erinäisten syiden takia, kuten varmaan näette, mutta jatkellaanpa seuraavassa videossa sitten. Oliko se Bakura planeetalla olevaa tehtävää? Teepä siinä, nähdään ensi kerralla. Kiitos, että katsoitte. Moro!